Ja sitten ei mitään muuta kuin siirrytään ulkoilmaan ja lähdetään katsomaan, saadaanko me tuo routaporsas sieltä sisälle. No niin, tervetuloa uudelle videolle ja tervetuloa meikäläisen kanavalle, jos et ole aikaisemmin mun videoita kattellut. En itse asiassa edes tarkkaan tiedä, mihinkä videoon tämä alku nyt tuloo. Mä vähän veikkaisin, että tää luultavasti tulee olemaan siinä videossa, kun me otetaan tuo kuusovinen pitkä Mersu sisälle. Sitä on varmasti tosi moni odottanut. Kyllä siinä on monenlaisia käänteitä ollut, siinä voidaan katsoa sitäkin touhua vähän myöhemmin, mutta tosiaan raksa hommilla se alkaa tämäkin video. Levyjä lähdetään hakemaan nyt ihan ensimmäisenä. On mennyt ihan käsittämätön määrä kipsilevyä, taas en edes jaksa ajatella, että kuinka paljon, mutta pitkästi päälle 100 levyä niitä on hakattu ja taas haetaan lisää. Mutta tyhjätään traileri. Otetaan pakettiauto sisälle, kärry perään ja menoksi. Tähän jäi nämä meikäläisen saunapuukki, mikä oli edelliskerralla. Niin ei ole tarvittanut niitäkään käyttää. Ja pihalla sataa taas niinku, en tiedä tällä hetkellä saada vettä, mutta vissiin on luvannut aika kovaakin vesisadetta. Niin otetaan tuosta pressu mukaan 1 kappale. Niin jos saatais vaikka suhteellisen kuivanakin ne levyt. Mieluusti. Katsotaan nyt kuinka se on pysynyt kuivana tämä nippu. Yllättävän siistiltä näyttää, pikkasen tuossa päällimmäisessä tullut tuolta päästä läpi, mutta pyyhkästään heti. Niin. Onko mulla noita sähkövärkkejä tarpeeksi, että mä saan nuo kaikki rasiat laitettua? Ja kyllä mä uskon, että ainakin nyt sais aloitettua tuolta niin sanotusti tuolta väliseinän tuolta puolelta, niin pystyy kuskaamaan tästä näitä levyjä mahdollisimman paljon tästä suorintatietä, ettei tarvitse koko aikaa kiertää pihalta, kun siinä se sitten menee kyllä työmaan puolelle sekin. Mutta mä uskon, että tuota levyjen asennushommaa ei varmaan sen enempää tulla kuvaamaan, ainakaan luultavasti. Katsotaan mistä jatketaan. No joo, tosiaan. Kärry on siinä tyhjä, levykuorma oli viimeksi sisällä ja kärry on taas transiitin perässä. Levyjä haettiin vähän lisääkin tuossa noin, että saatiin riittämään. Ei ihan nyt kyllä puuttumaan oikeastaan 2,5 levyä, mutta kyllä sitä lisää saa hakea koko ajan. Ja kyllä sitä yllättävän paljon vaan menee, kun sitä tuplana sitä kipsiä laittaa, sitä saa kyllä lätkiä. Mutta tosiaan olisi nyt seinät levytetty, ei tullut yhtään tätä hommaa sen enempää kuvattua. Ja tästähän nyt sitten meillä kaatui tästä takaa tämä seinänpätkä, mikä tässä oli. Sen takiahan se nyt oikeastaan piti kaataa, että päästiin tonne hallin, niin sanottu hallin uuteen varastoon. Ja tätä romua on nyt sitten melkoisen paljon. Täällä on nyt sitten tosiaan, niin kuin mä sanoin, että siellä on ollut säilössä jotain talomaaleja ja myös tavaroita ja jotain vaatteita ja tällaisiakin juttuja, ties mitä suksia ja muita. Niitä on nyt kannettu vähän joka paikkaan väliaikaisesti pois jemmasta. Ja tuo uusi varasto, mikä nyt on tuolla perällä, ei sinne nyt mitään näykään. Mutta sen mä oon jo maalannut. Se olisi oikeastaan sitä vailla, että sinne nyt seinään kisko paikoilleen ja sitten laittaa hyllylevyt sinne. Kävin hakemassa tuollaisia läpinäkyviä laatikoita ja niihin kansia saa sitten lajiteltua nämä kaikki tavarat. Käytyä muutenkin läpi, niin vähän virkistyy muisti sitten taas mitä osia sitä on, niin ei turhaa niitä ostele. Mutta meillä on yhdistelmä siinä, jos katoitta edellisen videon Car Vertical mainoksen, tiedätte
tässä kohtaa, mihinkä meikäläinen on huomen aamuna säntäämässä. Oi ja voi. Tervetuloa hetkeksi tällaiselle työmaalle tällä kertaa. Niin kuin saattaa näkyä, että tuossa nosturilla kiikkuu joku semmonen, mihin vähän toisen puolen rengas sojottaa ties mihkä suuntaan. Tosiaan, jos kattelitte edellisen videon Car Vertical hommat, niin kyseinen yksilö lepää siinä. Ja Mersukin on saattanut jo lipua talliin. Te näette sen ehkä videolla vähän myöhemmin sitten sen homman. Mutta olisi vähän mainoshommia, ja tää on itse asiassa vähän niin kuin etsintäkuulutushommakin samalla. Elikkä jos jollakin on 2.11 purussa, johon on panoraamakatto, eli sedani niin sanotusti 2 kattoluukun reijällä, ja mieluusti tietysti purkuautona. Mullahan on tuo yksi hopea tossa pihas. Tuutte vähän tässä videolla näkemään niitä, kun tässä muutamaakin nyt vähän pilipotaan ja puretaan tuossa lopussa. Mutta mä tarttisin yhden sedanin, mihin olisi se panoraamakatto. Mä olisin kiinnostunut sellaisen ostamaan kohtuurahaan, jos jollain on sellainen, tai tiedä vaikka sitä kattoo joku purkaamonpitäjä, jolla makaa joku ihan täys hylsy tontilla, johon olisi se pelkästään kattoosa ok kunnos, ja haluaa tehdä jotain pientä yhteistyötä meikäläisen kanssa, niin tuolta kanavan tiedoista löytyy kyllä mailiosoite, niin voitaisiin siitä sitten vähän suunnitella ja keksiä jotain, koska mua ei huvittaisi pilkkoa tuota hopeaa pelkästään sen katon takia. Mutta te tuutte näkee lopussa mitkä suunnitelmat on sen katon suhteen, niin se oli etsintäkuulutus siitä, mutta nyt tässä kohtaa katsotaan niitä Car Vertical juttuja, liittyen myös siihen lasikattohommaan, liittyen myös vähän tähän tuotteeseen. Elikkä niille, jotka ei tiedä, niin Car Verticalhan on palvelua, josta sä voit hakea muun muassa auton tai vaikka moottoripyörän historiatietoja. Sä voit hakea sieltä myös raskaamman kaluston, esimerkiksi vaikka linja-auton. Pitäisi löytyä kyllä sekin. Sieltä näkyy dataa siitä, mistä nyt dataa voi jäädä, kun ollaan virallisten tahojen kanssa tekemisissä. Eli pääsääntöisesti huollot, vakuutusyhtiöjutut, katsastukset, mahdolliset kolarit ja muut. Ja se, mistä haettiin tämä kyseinen yksilö Karjaalta, siellä oli yksi 2.11 sedani ja vähän sitä siinä niin kuin sillä mielellä, että olisiko siinä saattanut olla panoraamaa, niin katsotaanpas huvikseen minkälainen raportti siitä yksilöstä löytyy ja löytyykö sitä kuuluisaa Suomessa ajettua kolaria. Katsotaas vähän. Elikkä tosiaan Mercedes-Benz E280 ja täältähän meillä sitten löytyy vahingot. Löysimme yhden merkinnän tälle ajoneuvolle. Muut jutut, kaupallinen käyttö, mittarilukema, rekisteröinti, varkaus, säävahingot, kaikki vihreällä ja tarkistimme 900 plus tietolähdettä 40 maasta. Ja viimeisin tunnettu matkamittarilukema 262321. Tässähän on ihan tasainen kilometrikehitys kyllä tässä hopassa, se näyttäisi olevan kunnossa. Läpäissyt katsastuksen 3/25 Suomen maalla ja sitten täällä on ei vakuutettuna 12/25, no ei siinä varmaan vakuutusta ole, siellähän se Ruttulan pihalla lepässä. Sitten vahingot, löysimme yhden tietueen tästä ajoneuvosta ja täällä sitten näkyy tämä Suomen vahinko 11/25 ja nämä on tosiaan aivan tuoreita juttuja ja näistäkin ne kuvat, niin ne tulee äärettömän pitkällä viiveellä. Toki aina niitä ei tule, mutta ne mitä mä oon näistä omista autoista kattonut ostaisi ja sitten siinä kohtaa, kun se on myyty tai esimerkiksi tämän kohdalla, mikä oli palannut konehuoneesta, niin ne kuvat tuli tyyliin niin kuin vuosi takajolkas, että ei nyt aivan liikaa kannata sitäkään syynätä. Ja täällähän on sitten myös tästäkin esimerkiksi täältä sä näet varustelistaukset tästä kyseisestä autosta ja tämän mä tästä huitasin tämän varustelistauksen läpitte ja siellä ei tosiaan sitä panoraamakattoa näkynyt. Paljon hyödyllistä tietoa. Palveluahan saa käyttää jokainen mitenkä tykkää tai vaikka olla käyttämättä. Itse käytän sitä, kun mä ostan näitä ruttuja. Mua kiinnostaa ne, mistä ne on tuotu ja montako mahdollista vauriota
niistä on jo aikaisemmin. Esimerkiksi tämä kyseinen yksilö, mikä tässä nosturilla, mä en ole tutkinut sitä yhtään, niin voidaan sitten yhdessä katsoa videolta, löytyykö sieltä yllätyksiä ja minkälainen se on. Mutta käyttäkäähän tosiaan meikäläisen koodia PG, sillä saa 20% alennusta jo niiden kiinteitten alennusten päälle. Se jeesaa mua näissä videotekohommissa, kun on yhteistyökumppaneita, ja se voi jeesata teitä, ostetta sitten osia, ruttuja, ehjiä autoja, tai vaikka ottaa myymässä se teidän omaa, niin kurkakkaa huvikseen siitä se raportti, koska se ostaja saattaa kuitenkin kysyä teiltä, että onko raporttia otettu. Ootte sitten jo askeleen edellä siinä touhussa. Mutta mä jatkan Mamman seiskan ihmettelyä. Kiitos Suomen teidän. Ainakin yksi bosseni on menetetty. Ehkä toinenkin, toivottavasti ei. Takaisin videon pariin. No niin. Ja tosiaan niin kuin vähän sanottiinkin tuossa noin, että jatketaanko siinä kohtaa sitten kun Mersua ruvetaan ottamaan sisälle. Ja meillähän nyt näyttää tällä hetkellä suhteellisen tyhjältä täällä näin. Tässä on kyllä nyt taas heiluttu niin kuin hulluna ja urakalla tämän homman eteen. Taas vein yhden kuorman roskaa ja sitä on kyllä työnnetty ja viety ja lajiteltu. Ja oli puhettakin, että niitä kirkkaita laatikoita kävi hommaamassa lisää ja niitä on haettu vieläkin lisää. Niin tavaroita on paljon lajiteltu uudestaan ja koitettu, että jos meikäläistä Instagramissa seuraa, niin sielläkin jotain kuvia on saattanut olla, mutta koitettu lajitella, että esimerkiksi nyt nämä Mersun osat olisi niin sanotusti, tietyt osat olisi omissa laatikoissa ja muiden projektien omia osia olisi omassa laatikossa, muun muassa tuo G11 7, mikä meillä on Mammalla käyttiksenä, niin siihenhän mun on pitänyt TV:t asentaa taakse, niin niistäkin löytyy vaikka kuinka paljon, sieltä löytyy johtosarjoja ja nappeja ja sitä DVD-pesää ja muuta, niin koittanut ne kaikki lajitella. Paketteja avannut, eBay-paketteja ja muita vaikka kuinka, että katsoo, että mitä niissä olisi ja löytyykö kaikkia, mitä on tilattu jo aikaa sitten. Mutta nyt aletaan olla sitä pistettä lähellä, että itse asiassa tästä pian meikäläinen vetää sen takin päälle ja paineloo tonne pihalle Avantilla retuuttelemaan Mersua. Mutta katsotaan nyt vähän, mihin mallissa meillä tämä homma on. No niin, otetaan pari askelta tänne taaksepäin, niin nähdään vähän paremmin tätä hommaa, eli tosiaan siitä oli taisi siinä, mitä nyt vähän viimeksi tuossa lopeteltiin, niin siihen levytyshommaahan se jäi ja levyt olisi nyt oikeastaan laitettu kaikki paikoilleen, että ainoastaan sitten siinä kohtaa kun saamme tätä hommaa tästä kunnolla eteenpäin, niin tuo ovihan tulee tosta lähtemään pois, ainakin näillä näkymin, ja sitten pitää levyttää tietysti palan matkaa uudestaan, että tuohon vanhan ikkunan päälle nyt laitoin vaan jonkun palan, mutta se pitää levyttää uudestaan pätkä seinää, mutta se on ensi kesän, kevään hommia, saada tuo ulkoseinä siitä tukkoon ja pitää harkot ja muut laittaa sinne. Mutta tää homma, tämähän näyttää aivan kivalta tässä näin. Maalasin eilen nuo harmaat puut tohon, sai siihen tuohon valot. Vähän rupesin miettimään nääkin, mä laitoin nämä 2 lamppua vähän niin kuin jälkikäteen tähän näin, koska tässähän oli ennen keskellä seinää samalla tavalla mitä tossa, niin 1 lamppu tässä ja sitten tietysti tässä varaston seinässä oli 1 lamppu. Ja nyt mä huomasin heti, että kun mä oon tässä vähän touhunnut ja vähän jotain koittanut välissä kuvatakin, niin tää oli älyttömän pimeä, etenkin jos tuolta sammutti tuon ledinauhan. Niin tää oli valtavan pimeä tämä nurkka. Niin laitoin tohon, mutta nyt rupesin miettimään, että olisiko mukava pitänyt laittaa tonnekin puun eteen, että se olisi enemmän symmetrisen näköinen. Toisaalta tossa nyt on sitten ihan lähellä tuo lamppu tossa. Mutta ehkä se olisi silmälle voinut olla paremman näköinen niin. Mutta tää on nyt aika asiallisessa mallissa tämä homma tästä. Jotain sähköhommia, niitähän olisi aika paljon, meikäläisen pitäisi sitä touhua vähän urakoida tässä. Valojakin on vähän katteltu ja suunniteltu niitä hommia ja siitä asiaa puheen ollenkin, niin takaahan ihmeessä seurantaa semmonen kuin Pohjanmaan SA-sähkö. On ollut meikäläistäkin jeesailemassa vähän tässä hommassa, että sanotaanko näistä asennuksista ja muista ratkaisuista, niin meikäläinen ottaa ihan täyden vastuun. Ne on meikäläisen omaa käsialaa ja meikäläinenhän on toki ammattikouluaikana sähköpuolen aikoinaan käynyt, vaikka niitä hommia nyt ei liikaa ole tullut tehtyäkään, mutta
Pohjanmaan SA-sähkö on ollut vähän jeesaamassa tässä projektissa ja niiltä on tullut muun muassa tarvikkeita meikäläiselle ja vähän sitten on autettu kysymyksissäkin, kun niitä on tarttenut, että iso kiitos sinne suuntaan ja vahva suositus, että jos tarttetta kotia tai vaikka työpaikalle jotain hommia, niin kysykäähän ihmeessä Pohjanmaan SA-sähköltä tarjousta. Niin katsotaan nyt täällä sitten miltä tämä puolihan on tässä mallissa. Tää pitäisi käytännössä maalata. Ja mä oon nyt vieläkin vähän kahden vaiheella tässä, että kittaanko mä nämä levyseinät. Kattoa nyt ei ainakaan huvittaisi ja jaksaisi. Jaksanko mä seiniäkään? Luultavasti en. Mulla on edelleen hakusessa se maalauskammio. Jos jollain on tiedossa kammion rakenteet, ne kiinnostaa mua niin kuin enemmän mitä se itse kammio, koska mä haluaisin pystyttää ne kammion rakenteet tänne sisälle. Siellä olisi käytännössä sitten valot valmiina, siinä olisi niin sanotusti elementtiseinät ja suodatin katto, niin mä saisin siinä aika paljon niin kuin sellaista matskua tänne, että mä pystyisin sitten muun muassa vähän viruttaa näitä seiniä. Jos mä nyt täällä aloitan vaikka jonkun homman maalaan, niin pystyisi vaan vesiletkulla tiputtamaan pölyt pois seiniltä. Mutta kyllä mä silti tämän haluan maalata, että tää olisi niin kuin asiallinen pohjaltaansa, ettei se jäisi levypinnalle. Eilen tosiaan maalasin nuo puut. Maalia oli tasan tarkkaan sen verran, että sai tuon niin sanotusti julkisivun tuosta maalattua, eli tuon vanhan hallin puolen. Ja tää puoli pitää hakea vähän lisää maalia, niin saa maalattua tuonkin. Tää olisi tässä mallissa. Mä oon kyllä älyttömän tyytyväinen. On ollut kyllä projektia. Sitten tämä vanha varasto. Ja täällä nyt sitten näkyy vähän mitä värkkejä mulla täällä varastossa on ollut niin kuin muiden tavaroiden lisäksi. Eli mulla on ollut kompura siellä, tasapainotuskone, rengaskone ja prässi. Nämä on kuitenkin sellaisia, että mitä tarttoo meikäläinen suhteellisen vähän, mutta tartten kuitenkin ja mä haluan, että mulla on sellaiset työkalut, että mä pystyn lähestulkoon kaiken itse tekemään. Ja nyt nämähän on ollut ennen mulla nämä rengaskoneet, jossain niissä hallin remppavideoissa on sanottukin, tuolla nurkassa on ollut rengaskone, toisessa nurkassa on ollut tuolla tasapainotuskone. Ja joku on ihmetellytkin sitä, että minkä takia meikäläisellä on tollaset lipat tai ylipäätänsä pellit tossa, niin siellä on mennyt painelimalinja, tuolla näkyy pää. Se menee tuosta tuonne ja tuolla on ollut rengaskoneelle valmiudet. Nehän oli ihan kivat siellä, kunnes ruvettiin touhuamaan oikein huolella. Ne oli koko ajan pölys ja sitten kun oli tätä maalaushommaa ja kaikkia, niin pölyä, sitten vähän maalinpölyä ja muuta, niin mä oon ostanut ne jo aikaa sitten nämä koneet ja nääkin pitäisi kovasti päivittää. Että jos joku vaikka myy rengaskoneita tai on vaikka jotain ylimääräisenä muuta, niin olkaahan ihmeessä yhteydessä, jos kiinnostaa vaikka jonkunnäköinen yhteistyökin saada tavallaan vähän positiivista näkyvyyttä sillä, niin olen kiinnostunut niistä. Nämä olisi tarkoitus päivittää. Ainakin rengaskone apuvarsilla olevaan. Tasapainotuskoneeseen ei ole ollut ikinä mitään vikaa, tuo toimisi aivan sellaisenaan, mutta ehkä myös sekin, miksei ne voisi olla samaa sarjaa. Ja nyt sitten, kun nämä on siirretty, niin kuin oli puhe, oli tuolla kompura. Mulla oli alun perin se idea, että meillä on ollut kotipuolessa niin kuin samassa tilassa, mihin ne värkätään. Sitä ei jaksa kuunnella yhtään kukaan ja sitten tämän kuvaamishommankin kannalta, niin se ei ole toimiva ratkaisu, että se on niin kuin samassa tilassa. Ja nyt sitten kun mä siirsin tänne nämä rengaskoneet samaan tilaan tuon kompuran kanssa, niin joka ikinen kerta kun mä oon tässä näillä koneilla hommia tehnyt ja tuo kompura lähtee huutamaan, niin mua ärsyttää niin suunnattomasti. Eli tämä kompura nyt, kun tämä varasto on siirtynyt tuonne päähän, kompura siirtyy sinne, painelimalinjat tehdään samalla tavalla, mitä ne on tehty vanhallakin hallilla. Tuodaan tuolta seinää pitkin, nostetaan tosta ylös ja tähän tulee sitten se kela ja muut systeemit siihen. Niin päästään tuosta kompurasta taas eroon ja katsotaan sitten vähän kuinka nämä koneet tänne asettuu paikoilleen. Tää nyt on se tila, mikä jää niin sanotusti hallin varastolle. Tuo seinän toisella puolella, siellä on niitä meidän Henkko-tavaroita. Siellä siististi laiteltuna. Se on kaikki jo maalattu ja hyllyt paikoillaan. Se alkaa olla kyllä hyvä 99% valmista lamppukattoon, niin sillä selvä. Tänne olisi sitten tarkoitus, tämä on nyt ainut tila, minkä mä rehdisti niin kuin ajattelin
kitata saumat, maalata kunnolla, että se olisi sillä tavalla siisti. Tullaan varmasti vähän tämän tilan rakentelua katsomaan sitten, kun päästään sen kimppuun. Mutta tähän tulee tosiaan sitten nämä rengaskoneet, luultavasti prässi ja sitten täällä olisi tarkoitus säilyttää työkaluja, hitsit, kaikki vaihdelaatikkonostimet ja muut. Ettei ne ole tuolla isohallin puolella koko ajan pölys ja oveksi valikoitu tällainen meillä töissä tehtiin vähän julkisivuremppaa, niin saa avattua tuon. Tästä menee käytännössä trukkilava ja kynnyksen mä siitä otan vielä pois, niin pystyy helposti kaikki hitsit ja muut tuomaan jemmaa. Tää on aika tyhjäs mallis tämä kämppä kans. Pari juttua sieltä vielä pitää siivota. Siinä olisi jollekin, jos joku tarttoo Jeo-venttiä, sehän on täällä Vaasan suunnalla vissiin Jeo-talot, niin onko niitä siinä käytetty? Onhan se mulla tässä hallis ollut, mutta sanotaanko, että käyttötunnit tolle Jeo-ventille, niin ei varmaan 100 tuntia ole pyörinyt. Siihen löytyisi uusi vaihtomoottorikin. Jos joku tarttoo, niin olkaahan yhteydessä siitäkin. Ostakaa vaikka jemmaa, jos teillä on Jeo-talo, niin siinä olisi tuote ylimääräisenä. Mutta sellaista tällä rakennusrintamalla tällä hetkellä. Ja vähän on nyt sitten tosiaan arvotaan vielä tämän ratkaisun kanssa, että kun tää pöytä ja työkalulevyt ja kaapit ja muut systeemit, niin nehän nyt on tässä näin. Vähän tässä nyt ruvennut jo miettimään sitäkin, kun tämä yksi seinä on tähän nyt jäänyt pystyyn, että pitäisikö sitä pikkasen lyhentää tonne päin, mutta jättää kuitenkin pystyyn, niin mä saisin tuon pöydän tuonne takaseinälle, siihen työkalulevyt, mahdollisesti kaapit, muut systeemit siihen päälle. Sitten mä saisin tähän sivuseinälle justiin näitä käsityökaluja, koska ne pitää olla lähellä tässä, kun nosturilla touhutaan. Mutta alkuperäinen idea mulla oli se, että tää seinä siitä kaatuu ja yleensähän se alkuperäinen idea on paras, mutta tosiaan sellaiset tanssiliikkeet tässä on nyt, että tehdään eka tuo hallin varasto valmiiksi, nähdään vähän kuinka ahtaaksi se menee ja kuinka hyvin mä saan sinne tavaroita paikoilleen ja siististi muita, niin se vähän selkenöö tämän seinän kohtalosti siinä kohtaa. Olikohan siinä nyt aika paljon sepostettu? Lähdettäisikö me siirtymään Merssun kimppuun? Ja sitten ei mitään muuta kuin siirrytään ulkoilmaan ja lähdetään katsomaan, saadaanko me tuo routaporsas sieltä sisälle. Siinä kohtaa, kun mä menen vähän valmistelemaan tonne pihalle hommia, niin otetaan sellaisella pikakelauksella, mitä tuon röttelön kanssa on tähän mennessä puuhattu. Ja katsotaan sitten siinä kohtaa, kun me saadaan se tänne halliin, että mitä me siihen kanssa ruvetaan tekemään ja mihin järjestyksessä. Nyt takki niskaa ja ulos. No niin, siitä talvimaisemasta suoraan taitaa olla jotain toukokuuta 24 vuonna, kun tämä autohan oli jäänyt tuollaisen autokorjaamon takapihalle ja se korjaamotoimintakin oli jo loppunut ja kyllä mä olin tiennyt, että nämä vähän niinku on jäänyt tekemättä nämä röttelöt ja tämän ostaminen mua kyllä kiinnosti, että tässä kohtaa me oltiin jo kaveri Jonin kanssa käyty tunkkailemassa autoa, koska siitähän oli tosi kova puheet, että se olisi ihan umpilaho ja mätä ja sen takiakin se olisi osaltaan jäänyt korjaamatta. Niin käytiin sitä vähän tunkkailemassa ja kattelemaan pohjaa ja sulkemassa vähän sitä enimpiä ovia. Se oli tosiaan ollut useampi ovi auki ja peräluukku auki seissyt tuo auto. Ja siinähän onkin sitten mies onnellisena. 135 Avo on valmistunut, siitä on videot nähtävillä ja Mersu on vaihtanut omistajaa. Ja siinä on vähän Sevy- ja Dodge-miehille esimerkkiä, että kuinka hyvältä voi Fordi näyttää. Ja hyvinhän se yhdistelmää vetikin. 3-akselainen traileri ihan köykäisesti tuloa. Siisti paketti. Siinä on Mersu kotiutunut meikäläisen pihalle ja oikeastaan tuon jälkeen tää nyt oli varmaan sitä toukokuuta, niin tähän hetkeen, kun tää on jo aika syksystä kuvattu nämä, vähän katteltu läpi näitä vikakohtia ja muita, niin oikeastaan auto oli tossa pihassa vaan niin kuin seissy. Ovia siellä piti vähän auki aina, kun oli hienoja keliä, että se kuivaisi sisältä, mutta sitä vettähän oli niin valtavasti siellä lattioilla, että vaikka se sanotaanko oli tyyliin pari kuukautta tossa pihalla, aina kun oli märkää, niin ove kiinni ja kun oli
kuivaa eikä satanut, niin ovet auki, niin eihän nuo lattiat kuivaa ikinä, ne on niin paksut ne matot, niin tässä kohtaa sitä ruvettiin sitten vähän niin kuin purkuhommiin tuon auton kanssa. Tässä vähän kierrellään. Päällisin puolihan tuo nyt ei varmaan perus 211 Mersusta niin kuin häpeä. Ei se nyt mikään sysi huono ole päällisin puolin, mutta ei nyt mikään priimakaan. Ja joka paikkahan siinä nyt oli aika oleentuneen näköinen, ja kun oikein sisälle päästään kurkkaamaan, niin siellähän sitä herkkua sitten onkin, että oikein taka-askeleen sai ottaa tossa kohtaa, että jos se hajun tohon videoon saisi lisättyä, niin hyvän lisän siitä kyllä saisi. Sinne on vähän päätä nojattu kattoon, ja kyllähän nämä penkit ja kaikki, niin no se on vähän siinä ja tässä, että onko se kangaspenkki vai nahkapenkki. Ja kyllä varmaan tuo kuskin osasto se kaikista huonoin oli, ja puskinpenkkikin näyttää siltä, että Horacio Kane pitäisi melkein kutsua paikalle, ettei tiedä, että onko siihen joku maatunut vai ei, mutta tosi pahastihan se oli homehtunut, ja aluksi silloin oli vähän meininki, että kuinka paljon sitä nyt puretaan sisältä, mutta tullaan tässä niin kuin näkymään, että kyllähän se aika atomeina on tuo auto se, ja eikä se huono veto ollut, ja tosiaan kaikki osat siitä käytännössä pestiin, mutta tarkoitus on kuitenkin nyt käyttää niin kuin mahdollisimman vähän näitä sisustan osia, että mä käytän luultavasti vaan pakolliset, eli lähinnä nuo keskirivin ovien kohdat. Sitten vähän maskia päähän ja purkaen penkit sieltä pois, ja tuo keskipenkki oli vähän sitkeä, sehän on sähkösäätöinen eteen ja taakse, niin oikeastaan siinä kohtaa sitten, kun vähän syötti virtaa tuolta auton ohitte, niin sitä sai liikuteltua, että säädöt pelas kyllä. Ja on sitten maailman painavin tuo keskipenkki, ja tuo aukko on yllättävän ahdas. Sitä pitää varmaan sitten siinä kohtaa, kun se takaisin laitetaan, niin jättää ovi irti, niin sen saa mahtumaan. Sieltä sitten vähän keskikonsolia pois ja maallinen omaisuus sieltä. Siellähän oli jopa vanhoja käyntikorttejakin, muistaakseni niitäkin johonkin jemmasin, johon Mersu on loistossaan vielä silloin, kun se on taksikäytössä. Ja penkit sieltä saatu pois, niin sitten vähän pilarin verhoiluja ja noita kynnysmuoveja ja ovien tiivisteitä. Sehän alkoi näyttää niin kuin huomattavasti lohdullisemmalta sitten jo tässä kohtaa, ja siinä oli tosiaan nuo taksivermeet ja kaikki muut systeemit tuossa kojelaudan päällä vielä kiinni. Ja tosiaan tuota kattoverhoilun irtiottamista vähän siinä vähän ajattelin, että jätänkö vai otanko, mutta onneksi otin sitten lopuksi sen, että sinnehän oli hiiret vähän pesinyt tonne kattoverhoilun päälle, ja muurahaasekko sitä hiekkaa kuljettaa vai mitä, mutta siellähän oli kattovalot ja kaikki oli täynnä hiekkaa, että käytännössä se pestiin sisältä oikeastaan painepesurilla ihan kaikki, ja aika herkun näköinen on kattopahavikin. Ja homeeshan se on tosiaan tuolta pahavin sisäpuolelta myös, mutta ja täällä on sitten näitä pestyjä osia. Niitähän tiskattiin heti urakalla ja kuivattiin urakalla. Pihasaunaakin pyöritettiin useampi päivä. Saatiin nuo kaikki pestyä ja kuivattua. Ja ne on kyllä säilytty kaikki talteen, mutta tosiaan tarkoitus olisi se, että käytetään mahdollisimman vähän just nämä keskipahavit ja ne pakolliset, että tämä keskiosahan se tämän auton niin kuin se harvinaisin osa, että loput on perus 211 Mersua. Sieltä sitten toiseltakin puolelta paffit irti, ja sitten niille pikaset inventaariot siinä ja hätää se pesukki siinä vähän perään, ja ne taisi ollakin suht viimeisiä, että tuo takapenkkihän tai tuo keskipenkki, niin se on itse asiassa tuossa hallissa, voidaan vähän vilkasta sitä, että onko siitä nyt hyvä, jos ei pian keväällä tulo. No ei sitä nyt ole, 1,5 vuotta tyyliin, reilu vuosi, kun se on pesty, niin tuossa se on hallissa ollut ja aivan siististi se on säilynyt ja muuta. Ja sitten oli näitä varaosa-autoja, näitähän meikäläiselle vissiin oli käytännössä 4, näiden pilippomisia on useampikin kuvattu, mutta tästä otettiin muun muassa tuo helma, ja tässä on se panoraama lasikattokin, yksi kappale, minkä mä tartten. Tuo helma on itse asiassa lumihangessa, se pitää käydä etsimässä. Sitten oli tämä varaosan luovuttajakaveri. Tästä otettiin käytännössä täystekniikka.
Se tullaan käyttämään tuossa täysin. Tämä taka-aksila-paketti, sehän tässä näin puretaan ihan atomeihin ja hiekka puhallellaan ihan täysin. Tässä se on oikeastaan purettuna jo, ja sitten täällä on vähän pulttisulkeesia. Näitä oli useammasta Mersusta näitä pultteja, eli nämä ei ole vaan pelkästään tästä niin kuin yhdestä, vaan nämä kaikki puhallettiin kanssa ja ne kävi pinnotettavana. Iso kiitos Tuomakselle niistä. Pinnotustouhuja ei tarvittanut kuulemma sen enempää mainostaa, mutta kiitos kuitenkin Tuomakselle, että sen puolesta touhu järjestyi. Ja hiekka puhallettiin kaikki jarrut ja kaikki, vaikka luultavasti niitä ei tulla käyttämään tässä. Ehkä päivitetään joku AMG-jarrut. Ja sitten pultit on tullut pinnotuksesta. Niitähän olikin melkoinen pino, ja tässä oikeastaan saatte katsoa, kuinka 2 tuntia pulttien lajittelua on pistetty suhteellisen lyhyeen aikaan. Eli kuvia tuli selattua ja tarpeeksi ja vähän päälle, ja lähinnä ne perustut noihin kuviin, mitä tuossa pöydällä oli otettu. Ne oli kaikki nimetty ne pultit, mistä ne on, niin ne lajittelin omiin läjiinsä, ja sitten lopuksi vielä niin, että parhaat tähän näin ja sitten toinen setti sivuun. Että jos joku tarttoo 211 pultteja, niin löytyy. Ja tosiaan nämä osat, kaikki mitä ei voitu pulveris maalailla ja muuta, nämä maalailin itse täällä, ja automaalit.netille iso kiitos. Sieltä oikeastaan mulle tulee kaikki maalaustarvikkeet, ja ne halus vähän jeesata tässä Mersu-projektissakin, niin sieltä tuli sitten vähän epoksia ja mipan suorakiiltoa ja kaikkia muuta tarvikkeita, teippejä ja muita, niin niitä tullaan vielä käyttämään tuossa alustahommaskin. Mutta niillä mä maalailin kaikki sellaiset, mitä ei tosiaan, mitkä ei lämpöä kestänyt, ja vetarit ja muut systeemit, niin ne on tehty. Ja tosiaan tässä paketissa kaikki oikeastaan on käyty läpi, vanhaa kunnostettu tai sitten uusittu. Sitten oli tää etuaksela-pakettihomma. Fintekille Lapualle iso kiitos. Pojat hiekka puhalsi nuo kaikki osat, mitä pysty pulverilla vetää ja uunittamaan, niin varsinkin tähän etuakseleen tuli apurungot ja vakaajia ja mitä siinä kaikkia nyt niiden kautta tuli. Ja oikeastaan tuohon keulaankin on aika paljon osaa sitten vielä tuolla, mitä tulee jotain kennojen kiinnikkeitä ja muita. Että iso jeesi kyllä pojille, että pojat sen otti hoitaakseen, ja varmaan tässä pitää vielä asiaan palata sitten siinä kohtaa, kun päästään tuohon viimeistelyvaiheeseen, niin varmasti tulee vielä sellaistakin osaa, mitä pitää luultavasti käsitellä. Mutta nämä paketit molemmat, takapää sekä etupää, niin ne on lavalla tuossa hallissa, ja niissä on kone nostettu paikoille. Ne on käytännössä käyty läpi, että eihän se nyt mikään älyttömän helppo homma tuokaan ollut, mutta semmonen mukavempi kuitenkin, ja ne on onneksi tehty. Sitten päästään pikkuhiljaa siihen vaiheeseen, että ruvetaan ottamaan sitä autoa sisälle. Mies vetäsoo sitä takin päälle, ja niin siinä vaan siitä toukokuussa 24, kun alettiin Mersusta vähän satolla haaveilemaan, alkoi näyttää, että se voisi meikäläiselle kotiutua, niin nyt ollaan tässä vaiheessa. Iso kiitos vaan Jussille, sillä on vielä noita mun varaosa-autoja Jemiksessä, ja varmaan niitä pitää tässä johonain kohtaa vähän ajaa tähän meikäläisen tontille takaisin, niin saadaan sieltä niitä osia otettua nyt, kun päästään kunnolla vauhtiin. Sieltä sitten vihreä apukäsi käyttöön, lumihangesta kaivetaan esiin, ja tosiaan on kyllä hyvä laite näissä meikäläisen hommissa, niin jeesaa kyllä niin valtavasti, että kyllähän jos tuokin tosta nyt jollain puolikäsivoimin olisi pitänyt halliin raahata, niin kyllä vähän ihmetteli, mistä olisi. Mutta siinähän se on tosiaan seisonut. Tietysti vähän nyt tätä rakennushommaa on ollut tässä näin, niin on sitä nyt tosta vähän siirrelty pihan toiselta puolelta toiselle puolelle, ja itse Tarvaisen Anttikin, eli auton ensimmäinen Suomen omistaja, niin kävi tuossa kesällä meikäläistä katsomassa, ja siitähän tuli Hesariin juttukin tosiaan, tuli tästä meikäläisen hulluusprojektista myös, ja siinä oli vähän jotain kuvia sitten myös, ja tervetuloa kanavalle kaikki, jotka on tullut seurailemaan sen Hesarin jutun myötä, että silloin kun tästä limusiinista sinne juttu tehtiin, niin
kyllä sieltä uusia tilaajia tuli kanavalle, niin mukava huomata, että kasvaa sillä tavalla ihan mukavasti ja laittakahan ihmeessä kanavaa tilaukseen. Mutta siinähän meillä alkaa olla auto nyt hallissa. No niin, se oli sellainen ponnistus nyt tämä rykäsy ja tosiaan tulihan se aika helposti sisälle. Sitä nyt on aika paljon tuolla Avantilla liikuteltu ja siellä nyt on nuo takapyörät paikoillaan, niin se kyllä helpottaa sitä hommaa. Niin annetaan se nyt ihan tovi olla tossa noin ja katsotaan sitten vähän, mitkä meillä on ne suunnitelmat sen kanssa ja mistä me ruvetaan sen kanssa sitten jatkamaan. No niin, mennään halliin päin ja täällä on kaiken maailman sangot pitkin pihaa. Hyvään aikaan otettiin eilen romut sisälle. Lunta on tullut vähän maassa. Ja täällähän meillä tuotteita lepää. Mun täytyy etsiä mun ruuvaussandaalit jostain, niin saadaan kotonen olo. Laitetaanpas ne tuolta jalkaan ja kurkataan sitten vähän mitä on tapahtunut. No niin, laitetaan sieltä vähän valoa kansalle. Ihan ensimmäisenä. Noin ikään, eli tosiaan asustus oikea, sandaalit ja villasukat, se on niin kuin jo todellinen professionaali homma. Auto on ollut nyt yhden yön tässä sisällä, eilen otettiin tähän tupaan ja tosiaan parhaaseen aikaan yön aikana tuli lunta. Ja se oli käytännössä, että siinä oli ihan semmonen hento höttölumi vaan päällä ja nyt on ollut vähän pakkastakin, niin on sillä tavalla käytännössä nyt jo oikeastaan ihan täysin kuiva. Ja nyt meidän pitäisi sitten vähän niin kuin, että mistä aloitetaan ja mitä tehdään. Siis mä halusin tehdä tämän videon teille nyt että tää nyt tulee tälle vuotta vielä, eli 25 vuoden loppuun. Tätä on nyt niin paljon kyselty, että koska Mersu tulee ja pääseekö Mersu ikinä halliin ja tulooko sitä ja tulooko tätä ja tuolla kylilläkin on kovasti kuulemma huudeltu, että mä en tule ikinä saamaan tätä valmiiksi, tätä autoa. Ja sanotaanko näin, että jos meikäläisellä henki pihisöö, niin se valmiiksi kyllä tuloo. Että eihän tää nyt mikään niinku katastrofiprojekti pitäisi olla. Että toki niin kuin tuossa nyt saattu videolla nähdä, että kun haettiin tai näkyy tuo valkoinen Bemari, mikä tuossa pihallakin oli trailerin päällä tämän vieressä ja mikä nyt itse asiassa on tuossa takana nosturilla, niin mullahan on niin sanotusti näitä niin sanotusti myyntiautoja, kuten tuo Bemari, ja sitten on näitä meikäläisen harrastehoppia, kuten tämä näin. Ja kyllä se vaan valitettava tosiasia on, että nuo tuo sitä rahaa ja tämä vie sitä rahaa. Eli en mä pysty mitenkään niin kuin 110% tähän nyt keskittymään. Ja ei vaan niin kuin kannata, että mun pitää saada kumminkin pitää pyörät pyörimässä. Niin tää on, mä haluan tätä kyllä kovasti tehdä, siitä se ei ole kiinni, mutta justiin se, että silloin kun sitä nyt tehtiin tossa noin, niin siinähän tuli sitten vähän viivystystä, kun mä ostelin noita myyntiautoja ja sitten pukkas tämä hallilaajennushomma päällensä. Ja tää on ollut kyllä niinku rehdisti meikäläiselle erittäin raskas projekti. Että kiitos vaan kaikille, jotka on käynyt auttelemassa tässä hallihommassa. Eihän niitä nyt niin kuin me ollaan kuitenkin niin sanotusti ruuhka-iässä vai kuinka sitä sanotaan, niin ei sitä niin kuin muistan silloin kun aikoinaan tässä on rakennettu, niin täällähän pyöri kaikki kaverit melkein niin kuin edes asti, niitä oli täällä jeesaamassa koko ajan, niin kyllä iso kiitos nyt niille, jotka on käynyt auttelemassa ja touhuilemassa tässä, että oli sitten tehnyt vähän tai paljon, niin arvostan kyllä erittäin suuresti, että kyllä se on ollut kova taival tämä, ei se helposti ole tullut ja jos lasketaan sillä periaatteella, että jos meikäläinen on yksin tehnyt käytännössä 90-95% kaiken, niin onhan se aikaa ottanut, se on ottanut voimia ihan älyttömästi ja en ole ajatellutkaan sitten mitään niin kuin tällaista siinä nyt puskea vielä samassa. Alun perin mulla oli tämän homman kanssa semmoiset vähän ideat ja niin kuin toiveet, että mä halusin saada tämän hallihomman siihen malliin, että tämä puoli olisi kylmänä,
mutta täällä olisi kuitenkin niin kuin lattia. Että mä ei olisi tarttunut olla edes se villoja seinis eikä mitään, että kun mä olisin saanut vaan niin sanotusti tälle sellaisen oman kodin ja tallin, että tämähän nyt on ihan niin kuin rehdisti yksi suuri syy tämän tekemiseen on tämä Mersu, koska mä haluan tehdä tämän auton oikeasti niin hyvin, että ihan sama kuka sen ostaa, niin se varmasti kelepaa. Ja kun sillä pietiitillä tätä hommaa tehdään, niin vaihtoehto ei ole sitä, että sitä kuskataan tonne vesisateeseen tämän tuosta. Nyt se saa olla tässä sisällä käytännössä koko ajan. Ei pitäisi tarvitse kyllä pihalle viedä montaa minuuttia kauemmaksi aikaa. Mitä nyt tullaan seuraavaksi tekemään? Pitäisikö meidän vähän kierrellä tätä roppanaa ja katsotaan vähän miltä se näyttää. No niin, Mersu. Elikkä tosiaan, se on nyt siinä ja sehän nyt jäi siihen malliin mitä se oli. Että tossa oli nyt aika pikkunen semmonen pikakelaus noista videohommista mitä siinä oli tehty. Näitähän löytyy tästä Mersusta muistaakseni 9 aikaisempaa videota tämän lisäksi, että jos tässä kohtaa hyppäsit vasta kanavalle ja homma vaikuttaa mielenkiintoiselta, niin kannattaa katsoa ne kaikki videot. Siinä on aika lailla siitä hakemisesta, sitten on siitä tiskaamista ja on niiden alustan osien kunnostusta ja muuta. Siinä on varmaan selitetty aika paljon ja sitä videomatskuahan on kyllä paljon. Mutta sitten päästään tähän vaiheeseen, mitä nähtiin ehkä tuossa videollakin vähän aluksi. Eli meillähän nyt olisi luvassa tietysti, koska meillähän on kyseessä Mersu, meillähän on myös ruostetta, eikö ne yleensä mene käsi kädessä. Tämähän ei nyt niin kuin ole niin kuin harvinainen tosiaan tämä laite. No siellä on nyt ensimmäinen, joka sanoo heti, että näitä on nyt jonain Kreikassa taksina 670 ja sitä rataa. No joo, varmaan niitä siellä on kyllä taksina, mutta sitten niin otetaan se, että tämä on ollut erittäin tunnettu kampe siellä Oulun suunnalla. Ja niin kuin niitä alkuinaan on vissiin tasan 2 kappaletta ostettu uutena Suomeen. Varmaanhan niitä on nyt, kun niitä saa jollain 5 tonnilla halvimmillaan, niin raahattu kyllä ihan solkenaan luultavasti, mutta silloin ne on ollut rahanarvoisia kamppeita, ei niitä ole liikaa ostettu varsinkaan mihinkään taksikäyttöön. Eli tämä on ollut Oulun suunnilla taksina ja sitten täällä Pohjanmaan suunnalla vielä siihen vähän perään. Ja kyllä tämä on meikäläinenkin tällä kapakkaan mennyt. En tiedä onko nojannut päätäni siihen kattoverhoiluun, että onko keelit jäänyt sinne vai ei. Mutta tosiaan tällä autolla on ihan mielenkiintoinen historia. En tiedä onko liikaa sanottu, että on Suomen tunnetuin Mersu. Saattaa olla, mutta on erittäin monen tuntema. Kyllä tällä on monet häät ajot ajettu ja tällä on Finnairin lentäjiä kuskattu ja on siellä ollut kuulemma Ahtisaaret ja ties mitä ja siellä on juhlittu kiekkomenestystä ja ties mitä muuta. Mulla on aika paljon kuvia siitä, Antti niitä toi mukana ja niitä tossa selailtiin silloin kun kesällä oli mukava kun mies kävi ja mä sanonkin, että siinä kohtaa kun tää on valmis, niin mä kuskaan tän Ouluun ja olisihan se hieno jos Antti heittäisi vaikka ringin sillä Oulun keskustassa. Ja laitetaan muistoksi toho, ettei pääse unohtumaan. Fin 8, eli se on rekisteritunnus, mikä siinä on aikoinaan Oulun seudulla ollut ja nykyään se on sitten ollut, onko se VIP 20, mikä se on sitten täällä Pohjanmaan suunnilla ollut. Nämä ruostehommat karkas heti laukalle, eli nämä etutakaovet, niin nehän on ihan perussettiä. Mä oon vähän kattellutkin tässä koko ajan, että jos tulisi ruttulaan semmonen niin sanotusti jotenkin vaikka keskelle keulaa pukattu tai perään pukattu tai joku semmonen facelifti, mihin olisi vaikka aivan priimat ovet. Näitä on niin paljon niin kuin purettuna ja liikenteessä ja eikä nää nyt ehjinäkään niin kuin perussedanit maltaita maksa, niin ei yksinkertaisesti kannata ruveta ruosteita ovista ottamaan pois. Eli luultavasti, en tiedä onko ainut jonkunnäköinen ovi tämä. Taisi olla niin. Ja mä uskon, että tämä ovi on vaihdettu silloin, kun tätä on kolaroitu joskus tähän kynnykseen ja kaareen. Ja keskimmäiset ovet, niin nämähän on lasikuitua. Ne ei tulla huomaan ikinä.
Niille ei sillä tavalla käytännössä nyt tarvitse mitään tehdä, mutta täällähän on sitten sellaisia muita lasikuituovien ongelmia, että täällä on muun muassa sisä- ja ulkopinta irronnut toisistaan, ja nyt tietysti kun saranat on kiinni sisäpinnas, niin tämä oven ulkonahka roikkuu, niin se ei meinaa oikein istua tuohon autoon. Mä aluksi ajattelin, että onko tää ihan mutkalla tää koko alusta, mutta se on tuo oven nahka on niin löysä, että nämähän täytyy kaikki liimata ja pistellä nuokin kondikseen. Tää kattohomma, sitä vähän siinä etsintäkuuluttelin, sitä panoraamakattoa. Mulla yksi semmonen on siinä sinisessä, mitä tossa purettiin. Toinen on siinä hopeas, mitä mä en haluaisi purkaa. Mä haluaisin sen katsastaa ja myydä jollekin teille onnelliselle. Niin tämä kattohan pitää ottaa täältä pois. Tää on lasikuitukatto kans edestä taakse asti. Ja täällä voi löytyä ties minkälainen toteutus tästä, koska tässä on tuo pilari, niin mitenkä lasikuituun on saatu noin paljon lommoja, onko siellä alkuperäinen kattopelti vielä alla täällä, ja sitten se on liimattu siihen päälle, ja tähän on jotenkin saatu vekkejä, ja sitten tää on toteutettu erittäin huonosti. Täällä on ruostetta täällä välissä, ja tuolla takanurkaskin oli, niin katto tulee lähtemään veke. Se tulee joko 2 tai 3 kattoluukun reijällä. Katsotaan kuinka paljon siihen jaksetaan panostaa, mutta sisälle ainakin yritetään, että saadaan 3 reikää. On siinä sitten mikä Infinity katto vai miksi niitä sanotaan, mitä sprinttereissä on, nyt tuloako se keskimmäiseen reikään vaiko ei. Tämän oven mä vaihdoin jo siitä sinisestä purkuautosta. En tiedä tuloako tämäkään ovi siihen jäämään, mutta siis sehän oli ihan umpilaho se, mikä siinä oli. Ja täällä puolella on oikeastaan sama meininki. Keskiovi lasikuitua. Siihen ei ole vielä ruoste tarttunut. Ja sitten tämä takaovi. Siellä on ruostetta tuolla. Elikkä tullaan ehdottomasti vaihtamaan tämäkin tästä pois. Täällä on sitten näitä vähän ruostevaurioita. Ei mitään älytöntä. Tää puolihan on aika jepulis. Tästä sais niinku suht pienellä työllä jopa yllättävän hyvänkin, mutta täällä on sitten taas täällä katon rajassa on rostia täälläkin ja tuonne mennyt tonne liiman väliin myös, niin tuo saa lähteä tosta. Mersun keskipenkki, joka kasvo karvaa. Siinähän se on ollut enemmän ja vähemmän tuolla varaston nurkassa, mutta ei oo homees vyöt eikä mikään mukaan systeemit. Ja katsotaan mitä näille sisustanosille tulee tapahtumaan. Luultavasti ne ei mustana tuu menemään paikoilleen, mutta siihen on toki matkaa. Ja täälläkään nyt ei mitään sen kummosempaa. Ei tänne ole mikään uusorava pesinyt eikä ole mitään sen kummosempaa tapahtunut. Tää on varmaan meidän semmonen tämän niin kuin ulkokuoren surkein paikka. Tätähän on tosiaan pökätty joskus tähän kaareen. Tälle on tehty jotain. Onko tälle tehty kerran vai 2? Mutta sanotaanko, että se, joka on tehnyt jotain ainakin johonain vaiheessa, niin olisi ehkä voinut jättää tekemättä. En tiedä mitä täällä on oikeasti niin kuin tapahtunut. Tässä on niin kuin yksi pelti. Näin. Ja sitten täällä on ilmeisesti liimattu liimalla. On jäänyt joku maalit sinne, mutta täällä on tuo alkuperäinen kaari tossa. Ja ei siinä nyt oikein liikaa niin kuin valittamista mun mielestä tossa on. Se vaikuttaa ihan suoraltakin, että onko tähän nyt tehty joku vuosisadan ruostekorjaus. Ja mullahan on se kynnys tuolla pihalla, niin kuin oli mainostettukin, että lumihangeshan se on, niin se on mulla niin kuin tänne asti. Ja mulla on nyt vähän semmonen niin kuin pelkotila, että mitä me kuule täältäkin vielä löydetään ja mitä me löydetään muuten tästä, että ollaanko me vielä vaihtamassa koko takaposkea? Toivottavasti ei. Sehän on niinku 2 vaihtoehtoa. Kyllä sen tänne vielä vaihtaa, mutta sitten jos pitää ruveta tänne kikkailemaan, niin sitten se vaihtuu koko pala. Tää on vähän se meidän murheellinen osio tämä helma-homma siinä, mutta ei nyt mikään älyt. Ruoste vaan rapaa. Ei me tonne sisälle nyt sen enempää katella. Siellä on osia on valtavasti ja
niitä ei ole sieltä mitään järkeä tässä kohtaa ruveta purkamaan pois. Et siinä kohtaa, kun tuo hallin varasto on johonain mallis, niin siinä kohtaa sitten mä pystyn vähän hyllyttämäänkin niitä osia. Sitten tullaan tänne etuaksila-osastolle. Mä tätä eilen tässä jo vähän niinku kattelin täällä. Tämähän on älyttömän hyvin massattu. Uutena tämä auto, onneksi. Mutta on siellä niin kuin jostain, mistä nyt on massa pettänyt, niin sieltä sitä on alkanut tulemaan ruostetta. Mutta toisin kuin monella muilla, nämä on eheät nämä iskaritornit, toki sillä ruostetta on. Mutta näähän nyt pitää putsata ja laittaa kuntoon. Ja mä olin nyt tässä vähän niin kuin jo sitten eilen mietin, että mähän haluan tätä nyt ehkä tehdä tässä osassa hallia. Sehän olisi kaikista paras ratkaisu mulle. Mä saisin puskea teille vaikka videon tästä, videon noista myyntiautoista, videon tästä. Vähän niin kuin vuorotellen, ettei nyt syötetä ihan pelkkää mersua vaan, ettei mene pakkopullaksi sekään homma. Sehän olisi kaikista paras ratkaisu, että mä saisin puuhailtua sitä tässä näin. Nyt täällä on hyvät levytykset, kaikki tilat, valot on ihan ok, vaikka virallisia lamppuja olekaan seinissä, niin tuon helmahomman mä pystyn aivan helposti tässä tekemään. Ja sitten tämän etupäähomman kanssa mä jo vähän mietin, että onko se näitä vanha kunnon vaihdelaatikon ostimia, pitääkö mun hakea tähän vielä yksi ja tonne kynnysten alle pistää tonne sojottamaan ja saadaan nostettua sitten auto niin kuin jonkunnäköiseen kulmaan ja toivotaan, ettei kuolla ja halavaannuta samaan aikaan sinne alle. Sitten mä tulin siihen tulokseen vähän tänään, että mullahan on itse asiassa tänne jo ostettuna saksin ostin tänne hallin. Eli se tulee tonne kuilujen sisälle. Se on mulla varastoituna, jemmas. Niin mä sitten vähän rupesin miettimään, että no minkä takia mä nyt raahaisin yhden vaihdelaatikko nostimen taas tänne ja maksan siitä X määrän rahaa. Sitä ei ole taidettu sanoakaan, mutta se saksen hydrauliikkayksikkö, se tulee tonne pikkuvarastoon. Tuolta on vedetty valussa on hydrauliikalle ja muille paikat ja tuolla, niin ei tule mitään muuta kuin toivon mukaan irtonappipaneeli seinään ylös alas. Niin mä uskon, että mä saatan ehkä tuon kynnyksen vielä tehdä ilman sitä saksinostinta, mutta siinä kohtaa kun me ruvetaan tekemään tätä etupäätä, niin mä haluan, että se saksi on tossa lattias. Mä saan tän ylös justiin oikealle korkeudelle, mä saan tehtyä tän etupään tästä kuntoon, sinne sitten kone, etuaksilapaketti paikoilleen. Sitten saadaan tiputettua sieltä tankki pois takaa, tankki, taka-aksila pois vanha. Tehdään sitten tuo takaa tänne asti se systeemi kuntoon, niin me saadaan takarenkaat sinne paikoille. Ja sitten, sehän on jo aika hyvässä mallissa siinä, luultavasti työnnetään se sitten tuonne nosturille ja tehdään sitten vaan tää keskiosa, mitä siinä on tehtävä. Sellaiset oli vähän niin kuin alun perin sellaiset suunnitelmat. No niin, siinä oli tosiaan varmaan semmonen pintaraapasu, mitä nyt aletetaan ensiksi tekemään. Ja tosiaan kyllä se noita ruosteen torjuntahommia niin kuin olisi, mitä tälle ensimmäisenä tehdään, että varmaan katsotaan tuo kynnys ja toivon mukaan mä sitten saan riipastua itselleni sitä aikaa, että mä saan asenneltua sen saksen tähän lattiaan, niin sitten meillä on paljon mukavampi värkätä tässä näitä hommia. Ja mulla saattaisi olla ehkä pieni mahdollisuus, että mä saisin sellaisen laserpuhdistuslaitteen testiin tänne. Ja se kiinnostaisi mua kyllä niin kuin erittäin kovasti senkin osalta, että kuinka tehokas se on ja kuinka hyvin se toimii. Mulla ei ole niin kuin mitään kokemusta siitä itse, mä oon jotain videoita nähnyt, mutta siis siinähän on kaksi vaihtoehtoa tällaisen kanssa, että joko se on joku tommonen puhdistuslaite tai sitten se on sitä hiekalla pesemistä. Ja sekään mua nyt ei oikeastaan tässä kohtaa niin kuin harmita vielä tämän, varsinkaan niin kuin ainakaan tämän tilan osalta. Tuohon joku pressureikä, niin piankos täällä puhaltaa, eihän se mitään, saahan nuo seinät putsattua ja puhalleltua sitten jollain lehtipuhaltimella ja hiekat lakastua pois, että ei ole mikään tuska tehdä sitäkään hommaa tässä sisällä enää, niin ei tarvitse niinku ihan tuolla kaikkien työkalujen seassa sitä touhua tehdä. Niillä eväillä varmaan tehdään. Tää oli tosiaan niinku tämän vuoden varmasti viimeinen video. Luultavasti tää tulee nyt aivan tossa viimeisenä päivänä tälle vuotta. Ja toivotaan, että katsotaan vähän mitä ensi vuosi tuo tullessaan. Toivottavasti jatkuisi nuo yhteistyöhommat. Vaikka niin kuin monta kertaa sanottu, varmasti ne mainokset ärsyttää jotain ihmisiä, mutta pitää ymmärtää myös se,
että se mahdollistaa paljon näitä videoiden tekohommia ja käyttäkää ihmeessä niiden yritysten palveluita, jotka niin kun on valmiita panostamaan näihin videon tekohommiin, koska se vähän ruokkii kaikkia. Että jos käytetään niiden palveluita, niin niillä on enemmän rahaa käyttää sitten tähän meikäläisten tekemiseen ja ne saa toivon mukaan sitten omaa näkyvyyttä sieltä. Iso kiitos senkin puolesta sitten kaikille. Ja tosiaan, jos on jotain niin kuin näkemyksiä tämän homman suhteen, että voisi olla jotain jeesiä tai jotain ideoita, että kuinka haluaisi olla vaikka tässä projektissa mukana tai muuten vaan yleisesti meikäläisen tekemisessä mukana, niin ottakaahan ihmeessä yhteyttä, niin keksitään varmasti sitten jotain. En mä nyt tiedä mitä muuta. Seuraava video ei tule olemaan tästä. Se tulee olemaan tosta valkoisesta autosta. Ainakin 1, ellei jopa 2 videota. Tossa ei toivon mukaan ole mikään työleiri tossa nosturilla. Saadaan varmaan hoitettua se suhteellisen suitsait-sukkelaa siitä pois alta ja olisi sellaista ehkä mielekästä puuhaa. Kirjoitin itselleni muistilistan tänne näin, että muistaisin kaikki. Varmasti unohdan kuitenkin jotain, mutta haluan kuitenkin, että kiitokset menee perille, jos kiitoksia annetaan. Niin vuosi tosiaan lähestyy loppuaan ja sitten varsinkin, koska tämä hallihomma tässä nyt oli suhteellisen raskas rupeama, niin haluan muutamia tässä nyt kiittää ja antaa kiitosta vähän senkin osalta ja tavallaan sitten sitä mainosta. Tää ei tavallaan meinaa sitä, että mä olisin mitään niin kuin käytännössä niin kuin sillä tavalla ilmatteeksi saanut, vaan mä oon saanut hyvää palvelua ja mä tykkään, kun saa hyvää palvelua, niin silloin se homma hoituu. Ihan ensimmäisenä hallin kaivuuhommista jumalattoman iso kiitos Hajatek Oy:lle. Toimii tuolla Kantakauhavan alueella, mutta kyllä tekee hommia ympäri Pohjanmaata. Murskeet, kuiviketurpeet, konetyöt, tekee myös vakuutusyhtiöiden purkuhommia ja muita, niin olkaahan ihmeessä, vaikka Risto on yhteydessä sieltä, niin jos tarvitte jotain, niin jumalattoman iso kiitos Ristolle jeesistä, homma hoitui ja ei mitään valittamista sen suhteen. Kuljetus haan päälle, kiitos sinne Jussille. Jussi ajoi tänne soraa sitten heti urakalla tänne pihaan ja kivet oli aina pihas, kun niitä tarvittiin. Mä ilmoitin, että illalla aina, että minkä verran mitäkin ja yleensä se siinä aamulla oli. Ne tuotiin silloin, kun meikäläinen vielä nukkui ja ei tarvittanut ainakaan sen puolesta mitään kummosempia odotella. Sitten Pohjanmaan SA Sähkö. Iso kiitos sinne Jaskarille jeesistä ja käyttäkää ihmeessä Pohjanmaan SA Sähkön palveluita, jos on tarvetta. Sitten Pohjola Katot. Iso kiitos sinne. Kattopalveluita, pellityshommia, jos tarvitte Pohjanmaan alueella, niin, tai esimerkiksi Pohjanmaan alueella. En tiedä kuinka laajasti tekee Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa. Kattokaa niin ihmeessä sekin. Löytyy kyllä netistä. Sitten tätä rakennusverkkiä. Sitä on sanottu, sitä on haettu, sitä on rajattu paljon ja sitten on kilpailutettu hintoja. Mäkin en ole kuitenkaan sellainen, että otettaisiin vaan nyt, että mistä ensimmäisenä saatiin, vaan kyllä on yleensä kyllä hintoja kyselty. Ja kyllä täytyy vaan myöntää, että K-Rautavöyri, Tommenille sinne iso kiitos. Kyllä sieltä on hinnat kohdannut aina ja tavaraa on kyllä, palvelu on 6/5, jos näin voisi sanoa. Siellä on ollut mukava käydä, vaikka sinne kaikki rahat on mennytkin. Mä oon aina sitä sanonut, että sinne on kiva mennä, vaikka kaikki rahat on sinne kadonnutkin. Sitten tietysti niille kaikille apukävisille, jotka tässä on ollut, perheelle jumalattoman iso kiitos. Siis se niin kuin aivan käsittämätön määrä aikaa, mitä tämä on syönyt, niin jostainhan se aika on aina pois. Ja sitten kun täällä on painettu ihan naama sillä kuuluisalla, niin ei se ole varmaan Teemun naamakaan ollut sitä aina sitä kaunista katteltavaa tuolla sisällä sitten, kun on aivan väsy ja loppu. Niin välissä meinaa turhakin asiat kiukuttaa. Kiitos jaksamisesta myös sinne suuntaan. Appiukolle iso kiitos. Olisi varmaan Pekka ollut enemmänkin jeesailemassa, jos olisi vaan aina malttanut soitella ja kysellä, mutta joka jumalan kerta, kun mä oon johonkin tarttanut, lähinnä se on noissa valuhommissa ollut apukäsinä, että jos on sitä tarttanut ja oot soittanut ja tuukko, niin se on melkein ollut jo pihas. Sitten naapuri Henkalle. Henkkahan pyörii näillä videoilla, aina sattuu sattumalta vähän näkymään ja vilahtamaan, niin
siinä on myös semmonen kaveri, että ihan sama, koska sä sitä apua johonkin tarttet, niin kyllä se aina paikalle pämähtää, jos se kotona vaan on. Ja lähinnä mäkin on noita niin kuin apuhommia tarttanut, että mähän hakkasin kaikki seinät elementteinä maas ja sitten kun niitä on nostettu pystyyn, niin ei se nyt, vaikka tuo Avantti onkin, niin ei se nyt vaan niin kuin yksin mene, että kyllä se vaatii aina siihen, että siinä on joku kaveri sitten pikkasen häsymässä ja katsomassa siitä vähän sivussa, että hommat sujuu. Ja Juonille myös. Juoni on kyllä kans jeesaillut ja ihan sama mitä on tehty ja puhallusvillat ja muut touhukkin, niin vähän ääneen menen, niin sanoi, että pitäisi ne laittaa, niin kaveri ilmoitti heti, että hommaa kone, niin puhalletaan. Janne on ollut täällä maalailemassa, velipoika on ollut vähän jeesailemassa ja iso kiitos myös naapureille siitä ainakin metelistä ja kaikesta muusta, mitä on joutunut kestämään koko kesän. Nimittäin tämähän oli kyllä se 5 viikkoa putkeen täyttä hellettä, niin sitähän on rakennettu yöllä niin kuin luonnollisesti, että päivät on pyhitetty jotenkin levolle, kun ei siinä 30 asteen helteessä paljon mitään tehty ja sitten heti yö myöhään naputettu ja on tuossa apukäsiä sitten ollut vähän jonain harkon kannos ja muussa. Mutta se oli tosiaan sellainen video, se oli tämän vuoden viimeinen video. Se on seuraavaksi Bemaria. Mä hoidan tämän videohomman pois alta ja varmaan huomenna sitten se on ruuvauspäivä. Se ei mitään. Iso kiitos, jos jaksoit katsoa koko videon ja kommentoikaahan ihmees alle ja mitäs siihen muuta. Nähdään taas seuraavalla videolla. Mukava, että tullut uusia tilaajia ja on ollut hyviä kommentteja ja muita, niin niitä on mukava lueskella ja vastaillakin sitten, jos siellä on oikein jotain hyviä kysymyksiä tai muuta. Nähdään taas. Moro!